Noniin. Halo. Halo, halo. Yes. Hyvä. Jykänko? Yes, Lääkullassa tietysti. Menee katselemaan. Silti tulemaan pois. Joo, voit kääntyä tästä. Niin on tuossa. Ylhäältä aika lähellä, no katsotaan, että mitenkä siitä mahtuu, mutta mahtuu se menee ohi. Täällä pensas lähestyy, että nyt en tiedä, että taipuuko tässä. Tai siis tiedän, ei taivu tässä. No noi sivukamerat, jotka ei toimi. Joo. Joo, nyt näyttää paremmalta linjan. Näytti tuolta yläreunasta mahtuu, vaikka puussa on tommonen myykky. Joo, näyttäisi siltä, että saattaisi kääntyä tästä, ettei osu tuohon aitaan. Se on vaan paranus. Joo, kääntyy tästä. Mä oon hyvin matapelkunut puun. Joo, siinäkään ei oo mitään. Joo, täällä ei oo mitään, saa tulla taaksepäin. Nyt ollaan osittain tosiaan sillä viereisellä tontilla. Siellä on vielä 3 metriä ennen kuin tulee viereisen tontin. Toi aika vastaan. Joo, mä näen sen tästä ihan hyvin. Joo. No niin, tuu kyytiin vaan. Nonni, Uura käy sinne pötköttää ja sit me muistetaan sut laittaa vielä kiinni. Eiks vaan? Joo. Jep, siellä jäi paikka. Joo. Kaikki hyvin. Se poikkeuksellisesti oli vähän aikaa ollut päällä se vessa, kun mä lähdin sieltä, että se niin jäi päälle. Et en tiedä mitä se nyt sitten tykkää tästä liikehdinnästä. Ai tää tarvii sen uloskin menoon tän koodin. Eikä. Toi karttakaan ei ole ihan ajan tasalla. Että mihin pitäisi kääntyä. Miten sitä tehdään? Uusinta lähestyy. Joo. Oikein. Joo, kiitos. Näin mä olisin veikannutkin, koska tonne vasemmalle päin on se korkeusrajoitus. Joo. Mulla on semmoinen muistikuva, että ei otas täältä tuntua. Joo, no silleenhän se on toivottavasti ihan oikeassa sun muistikuva, koska me tultiin sitä yksisuuntaista rannetta.
Totta. Auto pitää käyttää huollossa. Päästään kotiin 2700 vai 2600 kilometriä ja 27 päivää. Selvä. Aika kivat maisemat. Nyt on ajatukset kyllä ihan jossain niin muualla, että nyt täytyy keskittyä ajamiseen. Joo. Joo, niin täytyy. Haluatko pysähtyä hengittämään? Ei ole sellaista. Nyt jos mä pysähdyn johonkin hengittämään, niin ne ajatukset jatkaa sit vaan siellä Joo. ongelmanratkaisuissa. Joo, nyt ollaan liikenteessä. Juuri näin. Ja niin Joo, tässä henkisesti. joo. Sitten kun me ollaan tuossa taas isommalla tiellä, eli ilmeisesti motorillehan me tästä päädytään, niin voisin katsoa jonkun leirintäalueen lähempää. Koska tässä on nyt toi ajoaika 4,5 tuntia siihen tauko päälle, niin mä epäilen, että sulle saattaa tulla väsy ennen kuin me ollaan perillä. No näillä yöunilla niin todennäköisesti. Joo, niin mä katson jonkun aikaisemmin olevan Joo. paikan. Siihen vähän tankkaus- ja ruokatauko päälle, niin sä oot valmis nukkumaan. Tankkaukseen ei ole kauhean pitkä matka. Joo. 200 kilsaa. Joo. Se on ihan jees, vaikka me edetään vähemmän matkaa. Joo. Tärkeämpää on se, että sä oot ajokunnossa, kuin se, että mennään paljon. Joo. No takakamerat pitää putsata. Joo. Mä katsoin näitä peilejäkin tuossa Nekin äsken, vois että putsata. nekin vois putsata, joo. Pysähdytäänkö johonkin hoitaan tää putsaus? Ei tarvitse. Eli vaikka tulee likasta kuvaa takakamerasta, niin joo. Ei tää ei kuvaa. Niin joo, siis et tarkoittanut sellaista kuvaavaa kameraa En vaan, mä tarkoitin tätä taustapeilikameraa. Joo, en. Joo, siis pääasia, että kuvat tulee, videomateriaalia tulee oikein, mutta ei tarvii nähdä. Niin. Eikö se tälleen mene? Turvallista. Mut hei, me ei olla tänään ajettu vielä kertaakaan harhaan. Ollaan. Ei vissiin. Ei. Mut kerran ei meinattu päästä ulos portista. Ja navigaattori ei meinannut tietää siinä kohtaa, mihin suuntaan pitää kääntyä. Että piti toisesta navista katsoa se, miten me mennään. Mä en muistanut sitä korkeusrajoitusta näin. Tääkö ei ruvennut toimia taas? Okei. Mun pitää tilata uusi tommonen OBD2-adapteri. Joo. Toi on jo sairaan vanha. Joo. Mä otin nyt vähän hölmön kaistan. Meidän pitää mennä tuolta vasemmalle. Vasenta kaistaa pitkin, eiks niin? Ehkä. Eikö me Montpellierin suuntaan mennä? No, mutta me ollaan tässä nyt. Kun eihän näistä tiedä. No jos mä olisin lukenut tota vähän fiksummin, niin sit olisi tiennyt. Mut mieluummin seuraat liikennettä kuin tuota navigaattoria. Oho, Mitä? toi lähti tonne Pientareelle yhtäkkiä toi rekka. Okei. Mikä sulla on fiilis ton suhteen, että tässä on nyt 2 tuntia vielä ajoaikaa jäljellä, niin etinkö varmuuden vuoksi valmiiksi jonkun lähempänä oleva? Ei tarvii, ei tässä ole mitään ongelmia. Joo. Käydään siellä loppuvaiheessa jossain, niin se on tankkaamassa. Joo. Periaatteessa voidaan käydä huomennakin, mutta mieluummin tänään, niin saa sen pois silloin. Joo. Joo.
nyt siihen syttyy joku tommonen varoitusmerkki, vai vaihdetaanko kaista? Joo. Eihän se meille. Meille se huusi. Toi TomTom on nyt jostain keksinyt, että tässä on 7 kupin vajautus. Joo, kun me ollaan kuorma-auto ton TomTomin mielestä, niin tässä on kuorma-autolle 70 räjähdys. No niin. Selvä sitten. 2 kilometriä. Mennään nyt niin kuin tähän, niin päästäänkö me tästä niin kuin pois sitten kielekkäästi. Hyvä päästä. Missä täältä ajetaan pois? Pitäis me kääntyä tonne? Joo, pitää varmaan. Jos ei muuta, niin peruutetaan. Tää on siitä hyvä, että tää kulkee eteen ja taakse. Tää on just silleen, niin siksi jätetään tää nyt tähän. Joo. Onko sulla arviota, että kääntyykö tosta? Musta näytti, että saattaisi kääntyä. Saattaa se kääntyä jo. Kokeillaanko? Kokeillaan. Pää pois, kiitos. Mä ajattelin olla ihan nopea, mutta en mä sitä ollutkaan niin nopea. Mä ehdin tehdä sillä välin, kun tuo lähtee tuo reili. Kevyesti päästiin tästä. No niin. Finding our someday Marty Kes. Just se. Ihanan keväistä. Oh. Täällä on luonto mun mielestä paljon vihreämpää kuin Espanjassa. Siellä on niin on. kuivaa ja lehtipuita aika vähän. Joo. Tää on ihana. Ja semmonen kauhean kotoisa. Kyllä. Jos tästä räppäsis kuvan ilman noita kylttejä, niin ihan menis Suomesta sellaisella äkkivilkaisulla. Kyllä. Vaikka sulla olisi nyt semmonen olo, että olisi mennyt pidempäänkin, niin Tää on ihan hyvä, koska mä tienaan tällä tulevaa. joo, tää on hyvää ennakointia. Niin. Kyllä. Mä ymmärrän tämän. Alle 5 kilsaa matkaa ja 13 minuuttia matka-aikaa. Ymmärrän. Mikä ihanuus. Tää ajattaa tällaista reittiä. Selvä. Tää on erikoinen, koska tonne olisi ollut niin paljon suorempi, vähemmän mutkainen reitti myöskin. Vaikka sellainen, missä ei tarvitse pelätä, koska onko peräylitystä aikaa kääntyä.
navin mukaan tässä sajaa 70. Aha. Joo, hän ei ole välttämättä sitten niin kuin ihan kartalla. Onhan täällä aika söpöä. Joo, tää on ihan hemmetin hieno reitti. Kyllä, noi unikot on aivan ihania. Kukkii tuolla noin oikein kirkkaan punaisena, no ei just tässä, mutta tossa aikaisemmin. Niin hienoja. Tossa esimerkiksi. Kato joo. Mitä sä naurat? Tätä meidän reittiä, että noinkohan me päästään kääntymään seuraavasta. Ai kun pienenee ja pienenee vai? Niin, päästäänkö me tonne? Minne? Tänne. Päästään. Katotko ton? Mä en tajunnut katsoa. Avaa vaan ikkuna, sä näet siitä. Tuleeko siitä mitään päälle? Ei pitäisi. Noniin. Me hitaasti. Joo, ihan hissun kissu. No ei ollut lähelläkään. Ei ollut. Tähän me voidaan tulla sitten puskailemaan. Ilman muuta. Vai mitä? Joo. Tuo on hyvä mesta. Joo. Etupyörä tippuu vaan kiveltä. Ei mitään. Nyt tarvii sulta silmät tälle puulle. Tälle puulle. Nyt voi olla tekemätön paikka muuten. Tästä me ei mennä. Vaikea sanoa vielä. Saattaa mennä. Ihanaa. Voi olla, ettei mene. Hitaammin. Joo, jatka vaan varovasti. Oota, mä otan ton vyön irti. Joo, mene vaan varovasti. Mä katon markiisia, että se on nyt se. Se on nimenomaan se.
Ei me. Joo. Yes. Jep. No sitten. Sitten me peruutetaan. Sitten me peruutetaan. Sitten me peruutetaan.